Moikka! Mä oon Teemu Sirkkala ja nuorista iästä huolimatta nyt tulee 20. kerta, kun itse osallistun pihabongaukseen. Eli BirdLife Suomen järjestämänä tammikuun viimeisenä viikonloppuna havainnoidaan lintuja tunnin ajan, joko esimerkiksi kotipihalta, omalta linturuokinnalta tai sitten jostain muusta valitsemastaan paikasta. Viime vuonna huikea lähes 30 000 henkeä saatiin osallistumaan, lisääkin mahtuu. Eli mitä tosiaan pihabongauksessa tehdään, niin tunnin ajan joko pihalla tai sitten jollain vapaa valitsemallaan paikalla havainnoi lintuja ja ilmoittaa sitten sinä aikana havaitut linnut. Kaikki linnut on tärkeässä roolissa tässä. Hyvin helppoa, lajimäärä ei ole mikään hirveä, mikä tässä tunnin aikana havaitaan, ettei tule niin sanottua ähkyä, vaan hyvinkin tämmönen rento, helppo tapa osallistua tärkeän asian puolesta. Nuorille muun muassa tulossa tuossa Helsingin alueella tapahtumia, mutta tärkeää on tosiaan, että havainnoidaan se tunnin verran tammikuun viimeisenä viikonloppuna ja ilmoitetaan nämä havainnot yhdessä ja sitä kautta saadaan sitten tärkeää tietoa eteenpäin.